Hain työkokeiluun, kun olin juuri keskeyttänyt koulun, eikä minulla ollut oikein muuta tekemistä. Työkokeilu kuulosti muutenkin oivalta tavalta tutustua eri aloihin ja minun tapauksessani sosiaali- ja terveysalaan. Kokemus työkokeilusta on kaikin puolin positiivinen. Saan tutustua lähemmin alaan, joka kiinnosti alun perinkin. Vien asukkaita erilaisiin jumppiin sekä kuntosalille. Käymme retkillä eri paikoissa. Ulkoilen asukkaiden kanssa, vien heitä ruokasaliin ja tarjoilen ruoan. Käyn kaupassa heidän kanssaan. Vien näytteitä labraan ja autan asiakkaita ennen tutkimuksia ja pidin hänelle seuraa. Työvalmentajan rooli on mielestäni hyvin tärkeä. Hän antaa paljon tukea ja selittää eri asioista, mitkä saattavat olla epäselviä. Käynnit ja keskustelut työpaikalla ovat antoisia ja tarpeellisia, varsinkin työkokeilun alussa. Yhteistoiminnat, kuten alkuvalmennukset, joihin osallistuin, ovat olleet myös mukavia kokemuksia.